Käydäpäs kattoo, mihin nyt ollaan tultu. Konettek Oy, kaivinkoneiden ja maasiirtokoneiden varaosat ja huollot. Jos sataa vettä, mennään äkkiä sisälle kattoo. Tulkaa perään. 130 Johtaja näyttää oleva työn ääressä, mutta käydään kurkkaa, mitä meiltä löytyy. Näiltä löytyy muun muassa suodattimia. Monenmoista. Eri kokoista, isompaa ja pienempää. Ammattilaiset tietää. Junnu, mikä tää on? Se on Henkkonin laitekaapeli. Niin, Henkkonin laitekaapeli. Remmejä, monenmoista. Nyt ollaan kalliiden laitteiden äärellä. Mutta Junnu, mikä tää on? Se on Henkkonen tilttimoduuli DC2-ohjauksella. DC2-ohjauksella. Junnu, tuo auto oli tuossa pihassa. Se on siis eräs sprinteri, meidän huoltoauto, mikä me on laitettu taas vimpuun. Kyllä, eli nykyään myös huollot Konettekin kautta. Paikan päällä. Sitten revätä selkä. Ei, mä oon vanha painonnostaja. Niin kynsi. Mikä tää virallinen nimi? Kynsi, se on kauhan kynsi. Kauhan kynsi. Meitä löytyy myös kynnet miehille, ei mikään rakennekynnet, vaan kauhan kynnet. On täällä näköjään sisällä oikein kaivurikin. Tää on tela poikki. Mitä Junnu osia teiltä eniten koneisiin menee? Siis ihan perussuodattimia ja sitten noita laitekaapelia, tilttimoduulia ja antureita, solenoideja, vähän kaikenlaista. Kyllä. Ja kaikki löytyy melkein heti hyllystä. Melkein. Täällä näyttää olevan Posti Pika Express -pakettia. Mites nämä meiltä yleensä lähtee tai miten tilaukset meille tulee? No tulee puhelimella, soittamalla tai WhatsAppilla nykypäivänä aika paljon. Ja jotakin sähköpostilla. Kyllä. Meihin saat yhteyttä postilla, mailillä, faksilla, Faksia ei ole enää. WhatsAppilla. Ja paketit lähtee pikana. Monenmoista. Huollot, varaosat, hyvä palvelu. Tänne vaan yhteydenottoon. Tai tuu käydä.